Tervetuloa kanavalle. Tässä juhlistetaan yhtä merkkipaalua, eli 1000 tilaajaa. Ja mulla on haastateltavana tai keskustelukumppanina Petteri Kallonen Perniöstä. I will talk a little bit to the English-speaking audience. I have now 1000 subscribers. Ja palataanpas nyt sitten tänne maanpinnalle suomen kieleen. Toi subscriber on tosi vaikea sana, mä en edes osaa sanoa sitä. Tervetuloa, Petteri. Are you listening? Damn. Morjesta ja onnittelut, Esko. Kiitos, kiitos. Mä laitan sitten jossain vaiheessa, kun ne hurjat rahavirrat aukeaa, niin mä laitan tietoa. Laitan tähän myöskin sen tiedon, että Twitter, ei kun tuon YouTubeen mukaan, mulla on vain 1200 tuntia kasassa 4000. Eli todennäköisesti kaikki shorts-videot, lyhyet alle minuutin videot, lasketaan pois siitä. Ja niitä pitää paikkansa. Olla kuukaudessa, 90. päivässä pitää olla 11 miljoonaa noita YouTube-sortsia tai kävijöitä, muuten ei saa yhtään mitään. Eli tässä voi mennä vielä vuosi ennen kuin tulee se ensimmäinen 20 senttiä sieltä. Mutta laitan kuitenkin, ja siitä tuli mieleen, että tämä yksi sivusto, joka kertoo näistä, että missä mennään, eli tämä nimeltään Social Blade, niin se sanoo mulle tällä hetkellä, että vuodessa estimated yearly earnings 121 euroa-3000 euroa, et ei kauhean ruususelta löytä silläkään rintamalla. Niin, ei sillä rikastu pääse. Ei sillä rikastuu pääse. Ja saman tien otan muuten tämän somen ihmeellisyyden tässä mukaan Twitterin osalta. Eli Twitter paisuu jotenkin käsittämättömän määrään. Mä voin panna tähän yhden tilaston. Yksi twiitti, minkä mä twiittasin tässä muutama päivä taaksepäin, niin sillä on 53 000 katselua tällä hetkellä noin. Ja hirmuinen määrä tykkäyksiä. Ja kun mulla aikaisemmin tässä puoli vuotta sitten suunnilleen oli twiiteissä tilanne, että tuli niin kuin tyyliin 2 tykkäystä, 5 tykkäystä ja sitten 50 katselua, niin nyt se keskimäärin on 500-5000 katselua ja tykkäyksiä ihan hullun lailla. Ja Lainaatko sä, onko sun kaikki twiitit omia vai otatko sä aina jonkun toisen twiitin tai uutisen siihen, että linkkaatko sä aina? Onko sulla kertaakaan, tai onko sulla paljon semmoista twiittiä, mihin ei ole linkattuna mitään uutisaihetta? On, mutta ei niin paljon niitä, mutta mulla on siinä oma kommentti joka kerran. Aina jos mä pystyn, jos Twitter... Mutta huomaatko sä eron? Ei, en mä näe sillä tavalla eroa niihin, että koska ne aiheet liittyy nyt tällä hetkellä erittäin vahvasti Venäjän käymään brutaaliin sotaan, niin se kiinnostaa. Se YouTubessa se ei kiinnosta, mutta Twitterissä kyllä. Ja kyllä mulla on linkitettynä, mutta on hyvä toi sun twiitti, toi sun linnunpöntöstä, niin sehän on saanut kans yli 1000 katsomiskertaa. Ai siellä on jo sen verran, joo. Mulla oli pakko ottaa kuvaa ja mä tein 3 pönttöön semmoiset pellitykset. Mä voin laittaa siitä erikseen kuvia jonnekin ja voidaan vaikka siitä tehdä oma twiittinsä. Tällä hetkellä on semmoinen tuntu, että mä haluaisin ampua sen käpytikaan. Just kun mä olin yhden pöntön paikannut, niin nyt se on tänä aamuna eilisillalla käynyt hakkaamassa alemmaksi pellin alle reikiä. Ja se on kovaa puuta. Ne ei ole siis lahoa puuta, vaan kovaa. Umpikovaa puuta. Niin nyt se on tehnyt reiä ja todennäköisesti vienyt sinitintin poikaset mennessä. Tehdäänkö me erikseen video, missä me jutellaan, että miten on kesä alkanut? Vai joo, kaikki tehdään samaan pöytään nyt? Joo, kyllä. Vai tämmöinen siis oli tarkoitus. Tuodaan samaan pöytään tähän nyt ja kaikki vai tehdään erikseen? Tehdään se erikseen, että jutellaan siitä omana juttunaan, niin silloin mä saan kyseltyä rauhassa sulta. Tämä oli siis se, että joskus vielä puoli vuotta sitten mä ajattelin, että okei, kesäkuun alkuun mennessä 1000 tilaajaa on täynnä ja sitä kautta niin sanotusti rahahanat aukeaa, eli tulee 50 senttiä tilille, mutta YouTube näyttää
ratkaisee sen eri tavalla, ja se on varmaan tuon shortsin ansiota, eli mulla on liikaa shortseja, ja ne lasketaan ihan omaan maailmaansa näköjään. Näin siis mun mielestä menee nimenomaan näin. Mutta hei, kiitoksia kaikille tilanneille. Thank you everybody. Ja palataan näihin asioihin toisten. Niin, muuten sen verran vielä täytyy sanoa, että näitä meidän kahdenvälisiä tämmöisiä Zoom-juttuja, niin niitä on jopa kaivattu tuolla. Niin mä oon ymmärtänyt, että jotain kommenttia oot saanut siihen liittyen. Kyllä, jees. Niin, pistäkää hei alle kommentteja, laittakaa tykkäyksiä, kommentoikaa ja pistäkää kanavaa tilaukseen ja voitte käydä vähän tökkäämässä tuonne Petterin kanavalle myöskin. Ja kattokaa noita Matinedalin pikkupojat näytelmään liittyviä kesäteatterikommentointeja tai haastatteluita. Palataan asiaan. Moi. Moro.